Kyllä tää niinku on ihan... Oh. Hello, I missed you. If you didn't know, it's nice to meet you again. I'm sorry, we need to break up. Tää on siis legittitilanne. Oh, you want to break up? It's not possible. Why? Why is not that possible? Because we're gonna be forever together. Listen to me. Wait a second. I want to watch some memes from my phone. Yeah, I'm scrolling down my memes. This is really funny meme. Can you see this? I just want to talk with you. Can you be serious now? No, this is really good meme. This is the one reason why I don't want to be with you. Okay, bye. Are you coming next week? No, we just broke up. What? Ja sit on niinku nää lasikki vielä niinku siellä. Niistä voi leikkiä opettajaa ja olla sillä. Hei Ville, oliko sinulta kumi hukassa? Tässä sinulle kumi. Ole hyvä. Ai et osaa läksyjä sit. Ei hätää. Opettaja auttaa sinua. Olisi se aika hienoa, jos Suomi voittaisi kultaa. Tai että päästäisi siihen otteluun, niin se olisi jännittävä. Tai hopeapeliäkin voi mennä katsoa. Hopeapeli on kultapeli. Ei jumala. Mä olin jo pyyhimäs sun pyyhneleitä. Niin, se ending kulma oli tämmönen. Siis ei edes näin, mä en saa. Sillä oli tästä kulma niinku. Mä en tiedä. Vittu, koko vitun vitsistä. Ihan vitun sit. Näillä mennään. Mitä tapahtuu? I'm stuck, Stepbro. Can you help me? I'm wearing taking my pants off. What are you doing? Let me go! Before I have a nigga running me, talk your shit. Fight your will. Ask for a call while you... Damn. Look at this! You wanna fuck this? I know! You wanna? I know! Nyt! Joo, hetki siellä. Täällä on aika. Nyt on niinku 10 sekuntia. Ja 20 oli siinä. Sieltä on helppo. Se ei kyllä olisi. Tissi striimaaja päivää. Päivää! Mitä kuuluu? Minä puren kaikki, jotka lähtee täältä. Ai. Niin mun, siis mun äiti on ihan legit äiti. Ja kuitenkin undulaatti äiti. Ei, on undulaatti äiti. Kysy, että missä pitossa sä oot? Mä sanoin, Tampereella, sillä tavalla sulle. Haista vittu, mä sillä tavalla, ai. Eikö siis, nyt tarvitsen, nyt mä oon niin vittu. Päru lähtee joka puolet toivoa, että Jyppe vittuu nyt. Tää on tosi hyvää. Tää näyttää ihan munakokkeleilta. Oikeesti. Nyt katsotaan Roosanan blowjob-taidot. Mä pidän näin tästä pallosta kiinni.
jenkkiin. Mä en tiedä miksi. Siellä puhuttiin mun kädenkoosta. Siellä puhuttiin, että mun käsi on 2 kertaa isompi kuin sen jonkun käsi, niin no, on varmaan aika pikkumies. Mutta mä hakkaan teidät kaikki. Dildot. No dildot ei ole turha. Dildot ei ole turha keksintö. Ne tuo mielihyvää. Jou jou, anna min tuo, koska kohta on kova krapula. Mut mulla on pelkkää pepsiä ja tahdon rajua se. Voima pieruni nousee. Mä tiesin, että sä alat nauraa, jos en sano kesken. No niin, se meni siinä. Ai vittu. Tuolla taas sammakko. Kusee. Voitko sä päästä niin? Miten ok tuo on mukaan? Ei oo. Väännätkö kättä? Tää, meille väännetty. Tää on eri. Joo, se on eri mies. Tää on eri. Tää on joku uusi mies nyt. Tää on likainen. Heitä helvetti. Älä heitä oikein. Heitti oikein. Heitti oikein. Kädelle ei kusta. No ei varmaan. Onko jollain minttua? On. Anna mä otan minttua, sä en lähde. Palautuka. Joo. Maitora. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.